Terve, pimeä ilta. Joo, ja useat niin sanotusti pimeät tytöt Instagram ottavat Suomen Kennedyn kaverikseen. Noin vaan 1-2, hups. Kun käynyt katsomassa, kuka tyttö viimeksi minut on napannut, niin valitettavan usein huomaan, ei siellä ole mitään tietoa tästä tytöstä. Siis yhtäkään valokuvaa saati mitään, mitä hän tekee, touhuu. Jotenka minä kyllä tiedän ja en edes arvaa, minä tiedän, mitä siellä saan, jos menen tytön näiden kymmenien tyttöjen Instagram-kaveriksi. Minä saan sieltä kymmeniä nakuja, tytön kuvia ynnä muuta. Tämä on täysin selvä asia. Jotenka periaatteessa, kun olet nähnyt yhden aikuisen tytön nakuna, sinä olet nähnyt kaikki. En ole siis ottanut jokaista tällaista tyttöä kaverikseni Instagramissa. Näin. En keksi tähän oikein mitään isompaa, mutta kai tässä jotain selvisi. Eikö näin? Suomen Kennedy.